Tervetuloa Steppo, tänään me kuvataan Clash Royale, eli joo. Nyt meidän pitäisi pelata Friendly Battlea tai jotain Battlea tai jotain tässä videolla tehdä, mutta se keksi tästä video aikana, mitä me tässä tehdään. Jos tulee jotain jännää, niin me tehdään sitä. Mutta kumminkin, ei nyt jäädä siihen, että aletaan selittelemään tähän puoleksi tuntiin, mutta mä avasin siis viime videossa ne kaikki Clan-sestit, 3 kappaletta. Ja sit vittu se yhden paskat-sesti, mikä oli tuli tällaista tournament-sestä. Ja ei vittu, ei tullut yhtäkään ainoata legendary-korttia. Mä ihmettelin, mitä helvettiä. Mitä tää peli voi olla tämmönen, että vittu, avaat sestejä 100 000, mut silti ei perkele, ei niitä vaan tuu niitä legendary-kortteja. Onks tää kusetusta? Perkele. Ei vittu. On tää kyllä semmonen tää peli, että kyllä tää kyllä pitäisi lailla kieltää. Mut joo, kumminkin, mennään nyt asiaan. Tää mun mikki on näköjään päin vittua. Vittu, toimi nyt paska. Laitetaan se tuohon noin, niin kuuluu äänikin vähän paremmin. Joo, siis liikutteli äsken mikkiä, mutta kumminkin, käykää tilaamassa, tai siis tilatkaa mun kanava, jos ette ole vielä tilannut, ja tykätkää videosta ilman muuta, painakaa sitä tykkäysnappia silleen, että se menee pohjaan, ja sitten tulee 100 000 000 tykkäystä. Ja sitten kommentoikaa videon mielipide, ja mähän siis viime videossa tosiaan jo sanoin siitä, että aukasin ehkä Minecraft-serverin, eli Minecraft-palvelimen, sen mikä mulla on ollut ennenkin, mutta mä uudistan sitä jotenkin, että mä teen sinne jotain lisää. Mutta sinne ei tule siis se yksi pelimuoto, mutta mä keksin sinne jotain semmoista, mikä sitä siellä ei ole ennen ollut. Mutta joo, eipä siinä muuta, mutta kumminkin muistakaa ihmeessä kommentoida videon mielipide ja tykätä videosta ja kaikkea tällaista, mitä nyt keksittekään, mutta älkää dislike, kun muuta tulee turpaa. Ja sitten jakakaa video ja tälleen ja kommentoikaa, että mitä te haluaisitte, niin kuin, että mä kuvaisin, mutta kun mä en nyt oikein keksinyt mitään muuta kuin Clash Royale, mut kumminkin, meidän tässä tää Friendly Battle, kun tää oli tässä näin valmiina, jos käykää tsekkaa mun paitakauppa. Se löytyy descriptionin puolelta, ja tässä nää alkuhöpinät olikin jo, että eipä mulla oikeastaan muuta asiaa ole. Mun pitäis nyt miettiä, että mites mä nyt teen tän. Yes. Tuolla oli tää tuo, nyt mä en saa siihen mitään perää. Meni viimeisetkin hevosvoimat. Hevosvoimat. No just tätä mä tarkoitin. Nyt kato, kun tuo ottaa tuolta, niin mä voin tonne nänneillä. Voi karva kebab. Ne meni monen tuhannen eliksiirin hyökkäys aivan turhaa. Eli siis niinku periaatteessa hukkaa. Mä en tiedä, että kerkeeks noin tuonne tornille kaikki. Ei taida kuule kerätä yksikään noista tuohon tornille tekee yhtään mitään. Ei! Tiedätkö mitä nää pystyy edes tuhoamaan? Mun pitää saada tuhottua tuo länni. Ei kebab-karvoitus. Karvoitus kebab toimi paskaa! No niin, kiitos. Kiitos. Vittu mitä kusetusta. Vittu tää on paska tää peli, kun nää laittaa niitä vitu kusikortteja. Vittu tamppaa sitten se nääkin vitun mulkut. Vittu nää homoja äijä, perkele. Ei vittu mitään läskikasuja. Ei saatana, nää on kyllä niin perseestä. Vittu, kun ne tunkee noita kortteja kuin hirvi paska. Ja sit kun me yritetään puolustaa, niin nää puolustuskortis maksaa 1 000 000. Ja sit tää areenakin on näin paska. Ja kaikki on päin vittua. Et eihän siinä voi muuta sanoa kuin, että voi vittu. No ei seisoita nyt tätä kortteja, tunketaan toisesta tuonne. Mikä tässä kato noin tuohon, noin. Mä nyt arvoin, että tuohon haluu tuulata, mutta nyt tuulataan taas niinku tullut tähän, laitetaan sitä vitsarit taakse. Sitten laitetaan tuoda kuule vielä Laitetaan tuosta kuule vielä tuollainen tuohon noin. Nyt se näköjään nännitty päähän. Ei vittu saatana! Tää ei toimi tälleen. Vittu, toi saatana porakone kyllä pitäisi tunkettaa pelinkeksijän perseeseen, että on se niin paskakortti, ettei vittu mitään rajaa. Mä käytin tuon. No ja niin, tää hävitty tää. Vittu mitä kyrpää, vittu tappaisi itse sen vitun porakone jonne saatanaa.
Pörkkelee kyrpä, kun pörkkelee. Mitä tässä nyt hajoaa? Siinä on mun mikki. Ei oo enää. Vittu se naksahti. Meni, varmaan meni paskas. Vittu, kun mä teen näillä vitu headsetin mikki. Aivan vitun paska. Vittu tuon emättimen kanssa mä en kyllä enää peliin mee. Vittu vetäkööt käteen. Vaihdetaan nyt jonnedekki. Tähän tarvii... Tää nyt kuule kusee. Tää on liian kallis. Mun pitää vaihtaa tää jotain, mutta mä en keksin mitä. Toi ennen toiminut, mutta se ei toimi näissä areenoissa. En mä keksi. On se ihan hyvä. Koitetaan toista dekkiä. Tätä näin. Tää ei nyt ainakaan toimi. Vittu, nää pitäis päivittää nää paskat. Joo, ei tääkään tukkulle toimi. Päivitetään toi tuosta noin. Nyt saadaan vähän enemmän näihin tätä pökälettä ja päivitetään toi fireballi tosta noin. Se meni heti tonni. Myös päivitetään tuo menee tonni häkkeri. Tää päivitetään tästä näin. Ja sit alkoi se on level 6 ja voisi ehkä jotenkin toimia. Ja sit no näköjään se voi vielä päivittää kerran häkeillään. Enää sitä ei pysty toistakin. Tää päivitetään kuule nyt. Mä muuten enpä saakaan. Saan etsillä bomberin level 8. No niin, ja sitten tosta vielä toi 2 000:lla, niin alkaa nipolohditaan noimaan. No niin, nyt mennään tämmöisellä jonne dekki. Tää ei kyllä toimi tää dekki kuule kunnolla. Ei varmasti toimi, tää ei toimi. Mut kumminkin, mennään tohon Friendly Battle ja pistetään tää tyyppi turpaa. Joo. Kommentoikaa ihmeessä nää videoita, mitä mieltä välillä tulee tämmöstä videoa, missä vaan pelataan pelkkää battleja ja eikä avata mitään arkkuja, niinku yleensä joka ikisessä videossa avataan arkku. Mutta nyt tässä videossa ei ole ollut, että avataan arkku, niin kai se on ihan hyvä, että välillä tulee vähän erilaisempaa. Tuo kerkesi minne tuohon eteen. Ei kebab-karvoitus! Voi kebappi se meni! Voi vitun logi, tapa itses! Voi vittu! Voi vittu! Vitu porakone, vittu irtää itses! Vittu kasseista kattoo! Vittu mikä homo äijä tää on, joka mua vastaa! Vittu tappais itsensä! Ei saatana mitään paskaa! Vittu! Vittu toi on kyllä niin vitun kyrpä toi vitu porakone, et perkele! Vittu se saa tulla sen perse se, mikä vittu sen on keksinyt, vittu saatana paskakone, vittu, ei saatana mitään paskaa, ei perkele. Vittu mä pistän sitä porakonetta nyt peppuun, lätienki. Mulla tarvit, niin kato toi hännitty. Ei vittu, ne meni ohi. Vittu mikä homo äijä. Kaikki kusee. Kaikinen nänni kebappi kusee. Vittu irta jo itses. En jaksa kerätä eliksiiriä. Vittu se tunkee sen vitun porakoneen tonne. Ihan varmasti tunkee. Sitten tulee joku vitun logi ja sit tulee jotain vitun paskaa sillä vittu perässä ja... Vittu mä tein tänne pänkkerin hyökkäyksen. Arvas, että nyt tulee tää paska pökälle. Etsillä! Hirtä itses palleista, tai mä teen sun puolesta. Vittu, kun sä oot ruuma, vittu sä oot homorukku pelle. Susta ei oo mihinkään kaltaa selles, ei kelpa murkumulkku. Vittu sä oot homorukku pelle, susta ei oo mihinkään kaltaa selles, ei kelpa murkumulkku. Vittu sä oot homorun kupelle, susta ei oo mihinkään kaltaa selles, ei kelpa murkumulkku. Vittu sä oot homorun kupelle, susta ei oo mihinkään kaltaa selles, ei kelpa murkumulkku. Ei muuten vitus vedä tätä päätornia, se on aivan satavarma juttu. Lähti porakoneelta henki, ei lähtenytkään, mutta melkein lähti. Paskapeli, vittu. Kyllä mä rikoon tämänkin kohtaan. Ei saatana mitään paskaa. Vittu.
Se oli ihan homoäijä. Se oli häkkeri. Läski-ihminen. Vitu porakone. Mut joo, tämmönen video tällä kertaa, että kommentoikaa ihmisen mielipiteen tuonne deski, että onko se vitu, vittu deski, kommentti, että onko se saatana porakone niin paskakortti. Vittu, millä helvetillä se estää, jos vittu on tälle saatana vittu Arena 2, vittu ripulikortit. Ei vittu millään. No chapilla ehkä, no sillä saa sitä hidastettua, mutta vittu kai ole käytössä. No vittu, laitetaan sit vittu käyttöön, saatana. Milläs vitulla sit sen saatana, niin tää on liian kallis tää mun dekki, tähän pitäis laittaa chappia ja sittenhän pitäis laittaa kaikkea muuta, niin sillä se kato, tulis niinku se mikä se latautuu, niin se taas latautuu uudestaan, sit se siinä ajassa pitäis kerkeä tuhota, mut milläs vitulla se tuho, kun näet, siihen kun laittaa jonkun, niin nää raiskaa sen. No Infernal Toveri, mut vittu sekin, no niin. Voi vittu. Ilmakossa ei toiminutkaan, vittu mulla ei ollut tätä korttia. Ei saatana, mut kumminkin, tää mun dekki on ihan paska. Tekissä pitää aina olla se saatanan torni, eli joku tämmönen, mutta tää on ihan helvetin kallis dekki. Sen takia tää ei toimi. Ja tässä ei oo mitään muuta kuin nämä, tässä pitäis olla Fireballi. Mut kumminkin, ei se muuta tällainen video tällä kertaa. Muistakaa ihmeessä painosta tykkäysnappia ja kommentoida video mielipide, että se olisi ensi video pariin. Moro!